Hei vaan ja tervetuloa uuden vuoden videon pariin. Eli mä toivotan teille kaikille nyt tässä alussa jo hyvää uutta vuotta. Kiitos kun kaikki mun kaverit on ollut tässä videolla. Ankka, Allu, Sedu, Harley. Ei varmaan muita oo. Ja sitten Shortsit kanssa. Isabella, Stouthrain, Capri Iceberg. Kiitos teille kun te ootte ollut mun Shorts-videoilla. Ja sitten kiitos kun te ootte jaksanut katsoa näitä videoita. Se tuo mulle hirveästi motivaatiokuvaa lisää kun te katsotte näitä. Ja vaikka näitä ei katsokaan niin moni, niin on se silti kiva, että niitä tulee katsottua jotkut tyypit. Joo. Mut en mä tiedä mitä tässä muuta vielä, mutta hyvää uutta vuotta. Pitäkää ihan superhyvä vuosi. Ja tää 2025 ei ollut mun vuosi, koska mä en edes maistanut Dubai-suklaata. Myönnän sen ihan rehellisesti. En maistanut Dubai-suklaata. Sitten ne lapupit oli aika tyhmiä. Aika tyhmiä. Mä en oikein piitannut niistä. Ja sitten nämä Sixsevenit ja Brainrotit ja kaikki nämä tällaiset, niin ne oli aika tylsiä. Mutta hyvää uutta vuotta taas 3. kerran, nyt kun mä sanon tän tällä videolla. Me nähdään sitten ensi vuoden parissa seuraavalla videolla. Joku tulee varmaan olla joku jump-video tai joku vastaava, mä en voi luvata mitään. Mut siihen asti, moikka!